Moi! Mä olen Timo Helkiö Affectosta ja tulen tässä seuraavaksi kertomaan Affecton ajatuksista ja tarjoamasta Master Data Management-alueella. Mä toimin Affectossa meidän Suomen Business Intelligence-liiketoiminnassa ja vastaan siellä meidän tarjoaman ja palvelujen kehittämisestä. Master Data Management lähtee liikkeelle siitä tavoitteesta, että pyritään tuomaan mahdollisimman ristiriidatonta ja laadukasta tietoa liiketoiminnan käyttöön. Taustalla on myös pyrkimys tehostaa toimintaa sitä kautta, että vähennetään niitä resursseja, joita tarvitaan virheellisen tiedon aiheuttamiin korjauksiin. Master Data Management ei ole ihan uusi juttu, sitä on toki tehty jo kauan, mutta viime vuosien aikana sen liiketoiminnallinen arvo on selkeästi tunnustettu ja myöskin sitä palvelevat tietojärjestelmät ovat nykyisin niin kypsiä, että niitä voi hyvin ottaa käyttöön. Mä tulen seuraavassa kertomaan lyhyesti Affectosta, sitten siitä, mitä Master Data Management voi liiketoiminnalle antaa. Katsotaan vähän Master Data Managementin osa-alueita, koska se voi vähän eri organisaatioille tarkoittaa vähän eri asioita. Ja lopuksi mä kerron siitä, miten Affecto voi auttaa siitä, millä tavalla Master Data Managementissa voidaan lähteä liikkeelle. Jos Affecto ei ole sinulle tuttu, niin Affecto tarjoaa asiakkailleen konsultointia ja tietojärjestelmäratkaisuja, joilla he voivat parantaa toimintansa tulosta hyväksikäyttämällä paremmin informaatiota. Me toimitaan Suomen lisäksi Pohjoismaissa ja Baltiassa ja sellaisilla osa-alueilla kuin Business Intelligence ja Enterprise Content Management, liiketoimintatiedon hallinta. Me ollaan markkinoiden johtava ratkaisutoimittaja. Konsernin liikevaihto vuonna 2009 oli 103 miljoonaa euroa ja operatiivinen tulos 4,7 miljoonaa euroa. Ja henkilöstöä meillä on runsas 900. Huono tietolaatu maksaa. Sen moni myöntää. Tässä on muutamia esimerkkejä siitä, mitä se voi käytännössä tarkoittaa. Eräällä energiamarkkinoiden toimijalla jäi paljon laskuttamatta sen tähden, että asiakas- ja sopimustieto oli puutteellista. Tai monella yrityksellä on tilanne, jossa eri toimipisteiden organisaatiot kilpailevat samasta asiakkaasta kilpailevilla tarjouksilla. Tämä tietysti aiheuttaa turhaa hintapainetta ja myöskin resurssien tuhlausta. Tai valmistavan teollisuuden yrityksellä tuotantolinja saattaa seistä sen vuoksi, että komponenttituotetiedoissa on ristiriitoja, virheitä, jota kautta oikea komponentti ei löydy riittävän ajoissa. Itse asiassa suurin osa organisaatioista myöntää, että huono tiedon laatu on ongelma, mutta löytyy myöskin tutkimustuloksia, joissa voidaan todeta, että tiedon laatu on myöskin katsottu hieman ylioptimistisesti olevan parempaa kuin se, mitä oikeasti on. Muun muassa Data Warehouse-instituutin viimeisin tutkimus osoittaa, että hyvin harva edes mittaa tietonsa laatua. No mitä Master Data Managementin yleisiä tavoitteita sitten on? Ensinnäkin tietysti sen informaation laadun parantaminen, jota käytetään sitten prosesseissa, päätöksenteossa, suunnittelussa ja ennakoinnissa. Sitten tietysti sellainen kuin tiedon suhteiden ymmärtäminen, se että me tiedetään ketkä kuuluvat samaan talouteen, mitkä ovat asiakkaiden organisaatioiden suhteet toisiinsa, asiakastoimittajasuhteet. Tällaisten tietojen hallintaan myöskin Master Data Management tarjoaa ratkaisuja. Master Data Management voi toimia myöskin informaatiohubina, eli ensinnäkin tarjota tietoa siitä, että missä kaikkialla meillä löytyy tietystä asiakkaasta tai kansalaisesta tietoa. Se voi toimia myöskin tiedon välittäjänä sillä tavalla, että kun tieto päivittyy yhteen järjestelmään, sen tällaisen Master Data Management Hubin kautta voidaan siirtää myös muualle. Tavoitteena voi olla myöskin sitten aivan virallinen Master Data-rekisteri, jota kautta kaikki tietojen ylläpito ja päivitys tapahtuu.
No mitä se antaa liiketoiminnalle? Tässä on muutamia esimerkkejä liiketoiminnallisista sovellutuksista. Yksi tyypillinen on se, että sen avulla pyritään maksimoimaan myyntiä, edesauttaa ristiinmyyntiä, varsinkin tilanteissa, jossa on useita liiketoimintoja, joilla on omat tietojärjestelmät. Se voi myös parantaa asiakaskokemusta sillä tavalla, että kaikessa asiakkaan kanssa tapahtuvassa yhteistyössä me tiedämme asiakkaasta mahdollisimman paljon. Kaikilla on varmasti kokemuksia siitä, että samaa tuotetta tai palvelua yhä uudelleen kaupataan, vaikka olet sen jo itse hankkinut tai puolisosi on sen jo hankkinut. Master Data Management auttaa myöskin parantamaan sitä tietoa, jolla tehdään erilaista analytiikkaa. Esimerkiksi asiakkaiden segmentointi, markkinoinnin kohdistaminen. Me käytetään tietoa, joka kuvaa asiakaskäyttäytymistä. Nyt jos sama asiakas löytyy meidän rekistereistä useaan kertaan, niin se tietysti antaa virheellistä kuvaa sen asiakkaan käyttäytymisestä. Tässä on yksi esimerkki maailmalta, energiayhtiö, jonka liiketoimintaan kuuluu 3 osa-aluetta, öljy, sähkö ja kaasu. Tilanne oli aluksi niin, että heillä oli täysin erilliset järjestelmät näissä eri liiketoiminnaissa. Asiakastiedot eivät olleet yhteisiä. Ristiinmyynti oli vaikeaa, ei pystytty näkemään asiakaskannattavuuksia ja sitä kautta suunnittelemaan strategisia linjauksia ja tehdä parempaa riskinhallintaa. Ratkaisu löytyy Master Data Management-ratkaisussa, jossa nyt jaetaan yhteiset asiakas- ja tuotetiedot. Pystytään edesauttamaan ristiinmyyntiä, näkemään asiakaskannattavuuksia ja myöskin tehostamaan operatiivisia prosesseja esimerkiksi vähentämällä selkeästi laskutuksessa olleita virheitä. No mitä Master Data Management yleisesti ottaen on? Se on toimintamalli ja sitä tukevat tietojärjestelmät, joilla voidaan varmistaa tiedon yhtenäisyys ja ristiriidattomuus. Master Data Management pyrkii tarjoamaan esimerkiksi kokonaiskuvan asiakkaasta, 36 asteen kuvan sen asiakkaan tiedoista, meidän ja asiakkaan välisestä kanssakäymisestä. Master Data Management pyrkii lopettamaan debatin siitä, että kenen tieto on oikeaa, sen sijaan luomaan yhden oikean totuuden niistä tiedoista. Tietysti Master Data Management tietojärjestelmän ratkaisun tehtävä on antaa sitten erilaisia näkymiä siitä master-tiedosta eri liiketoimintaprosesseille, päätöksentekoon, ennakointiin ja suunnitteluun. Ja lopuksi Master Data Management tarjoaa myöskin toimintamallit sen tiedon hallintaan, omistajuuksiin, ylläpitoprosesseihin ja niin edelleen. No sitten puhutaan myöskin tiedon laadun järjestelmistä, data quality-ratkaisuista. Tiedon laatujärjestelmä voidaan sanoa, että ne keskittyy enemmän korjaamaan sitä virheellistä tietoa. Eli se ongelma on syntynyt, meillä on virheellistä tietoa ja data quality-ratkaisut pyrkivät korjaamaan sitä virheellistä tietoa. Tähän kuuluu erilaisia toimintoja, esimerkiksi tiedon profilointia, nähdä minkä tyyppistä tietoa meillä on, minkä laatuista se tieto on, erilaisia keinoja yhdistää 2 eri järjestelmissä olevia asiakastietoja, tunnistaa, että kyseessä on sama asiakas, standardoida ja jopa korjata sitä tietoa, mitä perusjärjestelmistä löytyy. Jos ajatellaan Master Data Managementia ja sen osa-alueita, niin se voi olla eri organisaatioille erilaista. Ensinnäkin se, että mitä tietoja se koskee, on monessa tapauksessa eri asioita. Tyypillisiä on asiakastiedot, tuotetiedot, toimittajatiedot, sijaintitiedot, mutta toki myöskin muita esimerkkejä löytyy. Sitten Master Data Management voi kohdistua niin sanotusti operatiiviseen tai analyyttiseen toimintaan. Tässä erona on se, että analyyttinen toiminta hyödyntää Master Data Managementia nimenomaan päätöksenteossa, suunnittelussa, erilaisissa raportoinnissa. Sen sijaan operatiivinen Master Data Management pyrkii myöskin estämään sen ristiriitaisen tiedon syntymisen. Eli hallitsemaan myöskin tietojen päivityksiä ja niin, että
ei synny ristiriitaista tietoa perusjärjestelmiin. Master Data Managementiin liittyy aina organisointi ja hallintamallit, eli määritellään tietojen omistajuudet, määritellään millä tavalla tietojen korjausrutiineja tehdään ja mikä on yleensäkin tiedon ylläpidon prosessit. Master Data Managementin tietojärjestelmän toteutus voi olla sitten erilainen sen keskittämisen asteen suhteen, eli onko meillä täydellinen asiakasrekisteri vain jossakin paikassa, vai onko meillä vain viiteavaimet hallittu ja niin edelleen. Master Data Managementin kypsyysasteista on tehty erilaisia esityksiä. Tässä on Forrester Researchin tekemä, jossa nähdään, että kun lähdetään tuolta vasemmasta alalaidasta, niin ollaan tilanteessa, jossa ollaan kenties jo yhdistelty tietoa eri järjestelmistä, mutta ei juurikaan puututa tiedon laatuun. Sen jälkeen kypsyystaso voi nousta sitä kautta, että myöskin tehdään perustiedon laadun korjaukseen liittyviä toimenpiteitä. Otetaan yhä useampia sovelluksia tämän toiminnan piiriin ja otetaan yhä enemmän Master Data Management-ominaisuuksia mukaan. On ihan luonnollista ja luontevaa, että Master Data Management alkaa tuolta vasemmasta alalaidasta, eli yksi ihan tyypillinen ja hyvä tapa lähteä liikkeelle on nimenomaan näissä tiedonlaadun asioissa. No minkälainen on sitten Master Data Management kehityshanke? Tässä on karkea kaaviokuva Master Data Management kehitysprosessista. Liikkeelle lähdetään tietysti formuloimalla, hakemalla ne liiketoiminnalliset perusteet, ne hyötykohdat, jossa Master Data Management voi oikeasti tuottaa arvoa liiketoiminnalle. Sen jälkeen niitä lähdetään jalostamaan, katsomaan nykytilannetta, tarkentamaan sitä, mitä pitää kehitystyössä tehdä. Aletaan jo lähestymään tietojärjestelmän määrittelyä. Ja sitä kautta sitten toteutukseen, käyttöönottoon ja niin edelleen. Se, millä tavalla on hyvä lähteä liikkeelle silloin, kun ei vielä tiedä, mikä on se oma Master Data Management-alue, missä näistä ratkaisuista on hyötyä, niin voi lähteä tekemään esiselvitystä siitä Master Data Management-osa-alueesta. Tässä on Affecton esimerkki viitekehys selvitystyöstä, suunnittelusta, jota me voidaan asiakkaan kanssa tehdä yhdessä, hakemaan niitä kohtia, joissa Master Data Managementilla oikeasti on hyötyä liiketoiminnalle, mitä ne hyödyt ovat, minkälaisilla panostuksilla me voidaan niitä hyötyjä lähteä hakemaan ja toteuttamaan, ja sitten keskustelun pohjalta lähteä hakemaan ne perusteet ja päätökset Master Data Management-hankkeelle. Tällainen esiselvitys ei edellytä mitään sitoutumista johonkin tiettyyn teknologiaan tai edes päätöksen siitä, miten lopulta sitten hankkeessa edetään. Tavoitteena on saada selkeä kuva siitä, mitä Master Data Management voi tarjoa kyseisen asiakkaan liiketoiminnalle ja minkälaisia ponnisteluja tarvitaan sen hankkeen toteuttamiseksi. Näissä asioissa ja muissakin Business Intelligenceen liittyvissä, Master Data Managementiin liittyvissä asioissa autamme mielellämme enemmän ja kerromme tarjoamasta ja ratkaisustamme. Ohessa vielä yhteystietomme. Kiitoksia ajastasi.